Joo, uutta videota kehiin. Lähden käymään tuolla leveli kuntosalilla bodaamassa. Hankin sinne salikortin tuossa viime viikolla, niin jos siitä nyt maksaa, niin pitää sitä käyttääkin. Kävin heti keskiviikkona niin vähän tekemässä perusliikkeitä ja tulihan siinä jalat kipeäksi sopivasti kuitenkin. Tänään lauantaina sitten me uudestaan. Huomenna olisi pyörälenkki pitempi tiedossa, että sen verran varovasti, että jaksaa pyöräillä, niin aion tuolla levelillä sitten huhkia. Katsotaan minkälainen video tulee tämän päivän treenistä. On kyllä taas edennyt viikossa aika lailla. Keltainen väri rupeaa muuttuu jo ruskeaksi ja kohta tippuu lehdet puista. Onneksi ei ole tuulta ollut vielä kovinkaan paljon, niin aika hyvin noi lehdet on tosiaan puissa pysynyt ja sitä kautta ruska on tänä syksynä ollut kyllä poikkeuksellisen hieno. Ilmeisesti myös siitä johtuu, kun toi keli viileni kohtuu nopeasti, niin sekin on vähän asiaa vaikuttamassa. Tosiaan niin levelille tekemään vähän voimaliikkeitä. Se kantapääongelmahan on se, minkä takia mä sen salikortin hankin. Lääkärit sanoi, että pohkeita olisi hyvä vahvistaa. Keskiviikkona vähän tein ja eilen sitten juoksin ja kävelin noin kympin verran, niin yllättävän hyvältä tuntuu, että jos sitä pohkeiden vahvistamista olisikin apua, niin tämähän olisi hyvä. Sinänsä tiedossa kyllä on, että siinä on vähän tulehdusta ollut ja sitten siinä luussakin pientä tämmöistä tulehdustilaa, niin se paranee ajan kanssa ja siihen ei taida paljon kortisonipiikitkään auttaa. Mutta vielä 2 viikkoa Anteron kanssa valmentajaksi sovittiin, niin 2 viikkoa pidän vielä tätä juoksutaukoa. Enkä yritä hirveästi sitten rasittaa itteni juoksemalla. Vaikka kuitenkin vähän päästä liikkumaan, niin sen takia että jotakin teen ja koita pitää niinku fiilistä yllä vaan. Ylimenokaudella on tullut aika tiuhaan tehtyä näitä videoita. Olen vähän kiinnittynyt huomiota siihen, että näissä action-kameroissa tämä mikrofoni ei välttämättä ole paras mahdollinen ja siihen voisi olla mahdollista saada se ulkoinen mikrofonikin kiinni. Se on vähän vanha-aikaista semmoista johdollista käyttää ja yksi mahdollisuus on semmoinen langaton mikki, joka on vähän kalliimpi, mutta joka tulisi käyttöön ja jota voisi sitten mahdollisesti muissakin laitteessa käyttää tämän 360 kameran lisäksi. Eilen sitten tilasin Rode-merkkisen mikin ja se tulee tuossa varmaan ensi viikolla. Otetaan se käyttöön ja äänen laatuun pitäisi tulla sitten huomattava parannus näihin aikaisempiin verrattuna. Siinä on pieni rahallinenkin panostus, aika kallis se langaton mikki tosiaan. Semmoisen on nyt sitten tehnyt ja pitäisi aina vähän uutta tykkää opetella ja koittaa kehittyä, niin tää on sitten yksi osa sitä kehittymistä, mutta tosiaan vasta ensi viikolla aikaisintaan sitten saan sen ja mihinkä videoon sitten saan paremmat soundit, eli mikin äänen tulee. Levelin kuntosali lähestyy vajaa 2 kilsaa kotoa tähän matkaan lyhintä reittiä. Se on aikoinaan ollut Peukkula, semmoinen lasten seikkailupaikka. Sitten sitä ennen, tää on varmaan jonkun, en tiedä minkä ympäristö tai jonkun keskuksen, jossa nyt on toi lämpövoimalaitos, niin siihen liittyvä joku toimistorakennus. Siinä on vähän niinku auditoria tyyppinen jotakin, että en tiedä mitä varten on alun perin suunniteltu, mutta
Peukkola kun lopetti, niin tähän tuli toi kuntosali Level. Ja tota, tää on lähin sali tota, kotoa. Kodista saatte, sain tän rannekkeen, niin tässä on toi ovilukossa, niin pitäis päästä sisälle. Katsotaan minkä verran kehtää kuvailla, kun täällä on tosiaan muitakin ihmisiä. Jotakin saada kuitenkin saada nauhalle tästäkin treenistä. Toimisi ainakin, joo, hyvä. Alkaa olla tehtynä tällä Leveli kuntosalilla. Tää on hämärää, kun ei ole valot päällä. Mutta tämän pois tätä salilta. Sain nyt kuvattua kuitenkin kohtalaisen hyvin. Vähän niistä kaikista liikkeistä jotakin, mitä niin kuin tein. Eli käännös selkiä, vatsoja. Sitten tota vähän lämmittelin sillä tangolla. Sitten tota, tein vähän pelkää tangolla kyykkyä siihen penkille. Sitten tein tätä pohjeprässiä. Siinä jossakin välissä pikkasen penkkiä ja pikkasen hyppynorua. Sitä en kuvannut. Pikkasen boksin päälle. Ihan kävelynousuja. Semmoisia mitä tein viime keskiviikkona. Sen parin vuoden tauon jälkeen ekaa kertaa salilla, niin ei oikein muistakaan, että mitä siellä salilla voisi tehdä. Sillä on muutenkin aina ahdistava tunnelma. En oikein viihdy salilla kyllä. Ehkä se johtuu siitä, kun niin vähän käynyt, mutta pienessä tilassa ihmisiä, jotka ei tunne toisia ja välttelevät ja väistelevät toisia. Semmoista se salitouhu taitaa olla. Ihan varmasti mukavia ihmisiä, mutta jokainen keskittyy omaan reeniin niin kuin itsekin ja koittaa sitten siellä löytää jotakin tekemistä. Puolen tunnin pikainen käväsy. En siellä yleensäkään hirveästi ole pitempään viihdy. Tein muuten jo uutena takareisiä sitten sillä laitteella. Taisi siitäkin tulla kuvaa. Mutta tämmönen salitreeni täällä Levelillä Jyväskylässä. Tähänkin voi laittaa kommenttia, jos haluatte hyviä kehitysparannemisehdotuksia. Varmasti teillä on. Teen tosiaan 3 kertaa yleensä jokaista liikettä. Kohtuu lyhyellä palautuksella. Painot ei ollut mitään tosiaan kovia. Totutteluvaihe menossa tässä vaiheessa. Jossain vaiheessa sitten levytankoihin jotakin voisi laittaakin. Mutta toivotaan, että tämä kantapäävaiva helpottaisi tästä tällä käynnillä ja ainakin jonkunnäköistä yleisvoimaa saisi hankittua.
kotona on tehnyt lähinnä kuntopiiriä tähän asti. Nyt on ollut aika säälittäviä lenkin jälkeisiä 10 minuuttia kestäviä. Mutta sekin on ollut jo saavutus itselle, että senkin verran edes. Siinä on ollut selkeät selät, vatsat, kyljet, punnerukset, joskus leuat mukana. Veikkaan, että aika monella muulla kestävissä liikkujalla on vähän samaa, että kuntosaliharjoittelu ei oikein ole se juttu, vaan täällä raikkaassa ulkoilmassa treenaaminen mieluummin. Taas tuli pitkät puhelut tähän loppuun, mutta valmistuu taas uutta videota ja toivottavasti seuraavaksi sitten sen mikrofonin kanssa, niin ei nää liikenteen YM tausta äänet sitten samalla enää siihen mikkiin ota. Moro, hyvät viikonloput vielä. Joo, siis moro. Tilaa kanava, moro. Kerro kavereillekin, moro.